Kiva. Thank you.
Thank you.
Kyllä se on enemmän ympänä. Tuolla tuossa reikiä juhlissa laulun, mikä kestoi kotiikäämästä. Palatessaan ihmistä kotiin Aaro hyväli laulua ja sovitteli sanoja talvesta. Niitä talvesta laulussana syntyi vuonna 1916. Kallaris, kallaris, järvi, järvi, sinä teet. Haet mun poeta monta kertoa, isä sä ryhtit merkoa, veljes kallas teet, siirret Ei, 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 ei